Tiesitkö, että yksi peliteollisuuden nykypäivän ongelmista on se, että miten me saataisiin laajempi demografia pelaamaan ja ennen kaikkea mimmit kiinnostumaan peleistä. Nykyään on vaan niin paljon sellaisia väkivaltaa ja toimintapelejä. Tuntuu siltä, että 6-4 aikana oli enemmän sellaisia pelejä, joista kaikki tykkäs pelaa. Etenkin niitä ihania söpöpelejä. Yksi kaikkien aikojen peleistä on ehdottomasti taiton legendaarinen Bubble Bobble. Bub ja Bob ovat pieniä lohikäärmeitä, jotka tulen sijaan syöksevätkin kidoistaan kuplia, joilla pitää vangita kentässä vilistäviä vihollisia. Kun vihollinen joutuu kuplan sisään, niin kupla pitää käydä poksauttamassa loikkaamalla sen päälle. Viholliset ovat hauskasti nimettyjä, mieleen on jäänyt etenkin sellainen kaveri kuin Baron von Blum. Bubble Bobblen pelimekaniikassa on yllättävän paljon syvyyttä. Homma näyttää yksinkertaiselta ja onkin sitä, mutta pelaaminen on silti hyvin monipuolista. Välillä kuplat liikkuvat äärimmäisen hitaasti ja viholliset puolestaan nopeasti, joka on hankala yhtälö. Bubble Bobble julkaistiin alun perin pelihalleissa jo vuonna 1986, jonka jälkeen peli on käännetty lähes kaikille konsoleille ja tietokoneille ja jopa kännyköille. Bubble Bobble sai puolivirallisen jatko-osan nimeltään Rainbow Island The Story of Bubble Bobble 2. Tällä kertaa pelaaja ohjailee Bobia tai Bobia ja tehtävänä on selvitä uppaavien kenttien huipulle. Tämä tapahtuu loikkimalla tasolta toiselle, mutta homma avittaa myös hahmojen surrealistinen kyky laukoa sateenkaaria. Näitä sateenkaaria pitkin voi juosta, mutta niillä voi myös ja pitääkin eliminoida kentissä viliseviä viholaisia. Hieman erikoisesti viholliset jättävät jälkeensä kaikenlaisia herkullisia bonuksia, kuten kakkuja ja banskuja. Rainbow Islandissa oli Bubble Bobbleia enemmän piilotettuja jippoja. Pelin syvyys ei suinkaan käy heti ilmi. Mitä enemmän Rainbow Islandia pelaa, sitä enemmän siitä löytyy uusia ominaisuuksia. Kentät ovat täynnä salaisia huoneita, varppeja muihin kenttiin ja tietenkin pelaajan kykyjä tehostavia ominaisuuksia, joita kautta pystyy esimerkiksi ampumaan useampia sateenkaaria.